Tässä on Tornado-pojat. Nykyään 4 pojan sketsikanava. He koko ajan paremmin ja paremmin tuhoavat Ylistanon luontoa ja saastuttavat maapalloa näillä erittäin rumilla mopoillaan. Koko ajan paskempien ja paskempien lyhytelokuvien, sketsejen ja elokuvien parissa täydentävät tätä erittäin häpeällistä kanavaa. Tässä teille Mopojengi elokuva FV. Nauti videosta. Omistaa. Pakko mennä taskusalliin. Taas! No voi vittu. Meidän on pakko hommata tähän uusi jäsen, kun mä enää jaksa palvata tuota sikaa. No on meillä noin 2. No ei ne mitään saa aikaa. Ei saa jäseniä. No tästä lähdin saat kävellä kuselle. Okei, ehkä 1 uusi jäsen. Ole Jaakko 3V. Ulos! Minä olen Pentti, 52. En tykkää mua poistaa. Minun mielestä kaikilla pitää olla kotirauha, ne pitää olla aivan liekuvaa veteliä. Pitää tykkää suojella luontoa. Ja sellaiset perusteet minulla olisi päästä teidän mopojengiin. Yes! Nimeni on Kalle, olen 13-vuotias. Kaivan nenää, vaikka se ei olekaan hyväksi. Olen käynyt 72 kertaa vuotta huutelussa ja olin päästä teidän jengiin. Ulos! Come on. Nimeni on Rupert Kosonen ja minulla on PVn moottori KTM:n rungossa. Minä kuovitan maastoa ja minulle on rakea joka päivä joku urpo. Että haluaisin päästä teidän mopojengiin. Pääset koeajalle. Todellakin. Ensimmäinen koe. Purnaa. Onnistuu! Onnistuu kiitettävästi. Sitten vedän donitseja. Onnistuu sekin. Kyllähän sinä kelpaa. Tässä sinulle näin. Hei! Ei keulintaa vielä kertaakaan testattu. No niin, näin vähintään sun pitäisi ottaa keulialta mallia. Kiitos kun katsoit videon.